Simacewheel julkaisi ihan vastikään 2 uutta sähköpyörämallia ja nyt mulla on tässä niistä toinen. Eli ne on itse asiassa aika lailla samalla nimellä, mutta nyt tää eroaa nimenomaan siitä toisesta, koska tässä on irrotettava akku. No, mun mielestä irrotettava akku on aika pakollinen sähköpyörässä, joten mä otin tämän mallin testiin. Ja silloin kun Buy Best Gear tarjoutui lähettää tätä sähköpyörää, niin mulla kyllä osui heti ekana silmään se, että tää on aika merkittävästi kevyempi sähköpyörä, mitä mulla on aikaisemmin testissä. Koska monet muista, mitä mulla on ollut testissä, niin painaa niinku 30 kiloa, 35 kiloa tai jopa enemmänkin. Mut nyt tää painaa itse asiassa 21 kilogrammaa. Eli aika merkittävä ero kuitenkin. Joten tässä videossa mä haluaisin nimenomaan tutustua siihen, että tuleeko nyt sitten tällä painon säästämisellä ehkä liikaa kompromisseja vai onko siitä jopa ehkä enemmän etuja, että saadaanko me lisää toimintasädettä vai millainen pyörä tää ylipäätänsä edes on. Mutta ennen sitä, Buy Best Gear siis lähetti tämän sähköpyörän mulle testiin, mutta siitä huolimatta mä aion kertoa ihan mun rehelliset mielipiteet tästä sähköpyörästä, kuten normaalistikin. Mutta jos on nyt siis kiinnostaa tilaa sähköpyörää, niin nyt on tosi hyvä tilaisuus, koska siellä on nyt tämän viikon ajan kestävä alennuskampanja meneillään, ja osa niihin toimii vielä se koodi BBG Bossmanaatti, mikä on aina voimassa, niin se on vielä ekstra 5% siitä sun tilauksesta, joten kannattaa hyödyntää sitä, koska se samalla myös tukee mun kanavaa. Mä oon oikeasti tosi kiitollinen, jos sä käytät sitä koodia. Mutta puhutaan nyt tämän sähköpyörän painosta vähän enemmän. Paino on nyt siis säästetty siinä, että tässä on täys alumiininen runko, eli ei ole nyt enää oikeastaan muutenkaan nähty hirveästi niitä teräsrunkoisia sähköpyöriä, mutta sen lisäksi tässä ei ole jousitusta ollenkaan täällä edessä, mikä on sinänsä aika tyypillistäkin jopa tämmöiselle vähän gravel-tyyppisemmälle sähköpyörälle, mutta samaan aikaan, kun mä katson tuota ohjaustankoa, niin mä näen, että se on aika lailla tommonen mummo cruiserityyppinen ohjaustanko, joten vähän tämmöisiä ristiriitaisia signaaleita mä saan tältä pyörältä. Mutta tässä kyllä on yksi jousitus, ja se on tuolla satulassa. Mutta kuten näette, niin toi on vaan tuossa satulaputkessa oleva jousitus, eli se on aika jäykkä. Kuten näette, niin saa aika kovalla painolla sitä liikutella, ja ei se siitä kovin paljon jousita. Mutta tässä on vähän mun mietteitä sitten ylipäätänsä tämän pyörän ajofiiliksistä. Vähän gravel-ajoa. Ja pakko sanoa, että aika rajua menoa. Kyseenalaistan kyllä gravel-ihmisiä nyt tällä hetkellä. What? Tää on kyllä aika epämukavaa. Miksi kukaan haluaisi ajaa ilman jousitusta? What the hell? Okei. Miksi ihmeessä? Aika tuskasta. No ei tää nyt ihan graveltie enää oo, mutta ai perskutaralla. Joo, aika 0/5. Tyypillisempää gravel-pätkää, eli ihan sulaa hiekkatietäkin jopa löytyy. No, kyllä se aika nätisti menee. Ohjattavuus tämmöisellä hiekkatiellä niin tuntuu aika hyvältä. Siis kyllähän tää on niinku helposti ohjattavissa, mutta ilman jousitusta niin on tää kyllä vähän epämukavaa. Tai aika paljonkin epämukavaa. Että päästään nyt asfaltille. Tää nyt on niin paljon hiekkaa, että on melkein kuin hiekkatiellä ajais. Mutta joo, tää tuntuu jotenkin vähän raskaalta liikutella tätä ohjaustankoa. Mä en tiedä, onko se vaan nää käyrät sarvet vai mikä siinä on. Vähän jotenkin tuntuu silleen, että tää on vähän erikoinen. Tää on kai semmonen tyyli, mihin mä en oikein tottunut, mutta miten tää on niinku erikoinen välimaasto. Gravelpyörä, mutta samaan aikaan tämmönen mummocruiseri melkein. Kun on tämmönen sisäänpäin kaartuva ohjaustanko. Ajoasento on itsessään aika mukava. Varmaan sopii runkokokona parhaiten 175 ja päälle. Varmaan 175, 185 siinä välillä varmaan parhaimmillaan. Tää on yllättävän iso itse asiassa tää runko. Ainakin verrattuna noihin aikaisempiin, mitä mulla on ollut testissä. Ja kyllä noi isot renkaat niinku tavallaan pääsee esteiden yli ihan kivasti, mutta en mä oikein halua mennä esteiden yli, kun ei mulla ole jousitusta. Ja sit toi
istuimessa oleva joustus. Siis mitä se tekee? Ei se niinku... Se on niin epätasainen. Se tiiäks menee silleen ihme määrissä. Se on niinku joustaa tyliin 2 senttiä. Ja sit se ei enää sen enempää. Ja sit välissä joustaa 4 senttiä. On niinku... Semmonen tosi... epätasainen jotenkin. Mutta puhutaan sitten vähän tästä näytöstä, koska se on nyt integroitu itse asiassa tähän keskelle stemmiä, mikä on aika siisti valinta. Eli tosta se menee päälle ja no, se on vähän himmeä valitettavasti, mutta tässä on siis yhteensä 5 avustustasoa, sitten tuossa näkyy matkakilometrimäärä, kokonaiskilometrimäärä, sitten käynnistämisen jälkeen keskinopeus ja huippunopeus. Kans näkyy kilometrit tunnissa tossa aika selkeästi, mutta ei näy akun varausta kuin vaan tommosena epämääräisenä pykälänä. Mulla ei ole niinku mitään hajua, kuinka paljon akkua mulla on jäljellä. Ei näy tavallaan akun prosentteja, ei näy voltteina, ei mitään. Niin mun mielestä toi on kyllä tosi tyhmää. Ja no, se on himmeä se näyttö ja sit se himmenee vielä enemmän luonnollisesti, kun laitetaan valot päälle tosta. Mutta joo. Kiva ratkaisu sinänsä. Mä olin vähän pelkäsin sitä, että tätä ei voi vaihtaa, mutta onneksi siellä on 2 ruuvia, minkä avulla sen voi vaihtaa. Mutta joka tapauksessa kiva ajatus, mutta mä olisin toivonut vähän parempaa toteutusta. Ehdottomasti kirkkaampi saisi olla. Ja se akun prosentit, hei ihan oikeasti, mitä ihmettä? Mikä siinä on niin vaikeaa? Kertokaa mulle, kuinka paljon akkua mulla on jäljellä mun sähköpyörässä. Alamäki, okei. Okay. Isot kapeat renkaat kyllä rullaa todella kivasti. Noissa on tommonen gravel-pinta. Et kyllä tässä niinku pitoa saa ihan hyvin, vaikka hiekkaa aika paljon tiellä. Mulla on niinku... Mulla on 60 PSI, mä laitan tonne renkaisiin, et kyllä se sille ihan hyvin rullaa. Tässä on kuitenkin hydrauliset levyjarrut, eli 160 mm Logan-nimiset Shimanon jarruista olevat kopiot. Ja ne jarruttaa siis ihan ok. Näin käy siis Shimanon palat. Eli sille ihan ok valinta kyllä. Ja tässä hintaluokassa en oikein oletakaan hirveästi muuta. Mut joo. Jarrutusteho siis kyllä tää saa helposti ja molemmat lukkoon kyllä. Yhden mitallin tää sähköpyörä kuitenkin voittaa ja se on kaikista pienin moottori, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mutta samaan aikaan se on myös kaikista vähiten vääntävä ja tehottomin moottori, mitä mä oon ikinä kokenut missään sähköpyörässä. Siis mikään muu moottori ei tule edes lähellekään. Joten tää on kyllä ihan omassa luokassaan ehdottomasti. Mun on aivan mahdotonta uskoa, että tästä mukaan tulee 40 Nm vääntää. Siis ei todellakaan tunnu siltä. Mitä tää moottori tekee? Siis avustaako se ollenkaan? On se, mitä? Siis se on vitosavustuksella. Ja en mä saa niinku... Ei se avusta mua edes 25. Siis mitä ihmettä? Mitä tässä tapahtuu? Se nyt vähän kovempaa pitäisi. Onks tää ihan oikeesti näin aneeminen tää moottori? No ei tää nyt ainakaan gravelille ole tarkoitettu. Miten... Eiks nyt gravelpyörän nyt pitäisi jopa ilman sähköäkin mennä 20, nyt ainakin ihan helposti. Mä oon tässä melkein tuskissani, että mä pääsen... Ei ihan oikeesti, ei toi moottori avusta ollenkaan. Tämähän tuntuu ihan tyhmältä. Mä oon ihan shokissa. Siis ei herra jestas. Siirrytään asfaltille kokeilemaan vähän lisää, koska... Voiko tää pitää paikkansa? Nyt tää voi olla näin tehoton. 40 Nm vääntöä. Miten siinä OneSport OT05 se oli niin paljon enemmän? Siis ei ihan oikeesti. Sillä meni niinku kaasukahvalki ihan iisisti. Niin nyt saakutti. Mä poljen täällä ihan täböö. Ja mä en saa edes ylläpidettyä 15 kilsaa tunnissa ikiseen. Mitä? Wow. Nyt on kyllä Seamaze tehnyt semmosen moottorin meille, että ei oo ennen näin. Suhteellisen painavahan tää nyt sitten on, jos tää näin vähän avustaa. Tällä asfaltilla niin toi moottori ihan oikeesti
Siis mä saan laittaa niinku... En mä tajua, siis eihän tää tunnu sähköpyöräilyltä ollenkaan. Tuntuu, että mulla on vaan niinku normaalia painavempi pyörä. Kun ei tää hemmetti liiku mihinkään. Siis mä oikeesti, jos mä haluan 25 mittari, jumaliste, kun saa alkaa painaa. Kyllä mä nyt 30 saan perusfillarilla mittari aika helposti. Niin ei hemmetti, kun tälle ei liikuta yhtään mihinkään. What the hell? Vaihteistona on Shimano Altus. Ja meillä on 8 vaihdetta. Eli nyt tulee tää ylämäki. Niin... Joo. Jos musta tuntuisi, että mulla olisi moottori tuolla takana, niin taisi ihan jees sähköpyöräksi. Mut kun musta tuntuu, että mulla ei ole sähkömoottori tuolla ollenkaan. Tuntuu, että mä menen ihan täysin omilla voimilla. Siis miten voi olla? Mulla on pienin vaihe silmässä. Mä tässä niinku oikeesti kamppailen, että mä saan niinku ylläpidettyä 10 kilsaa tunnissa. Siis joo, jos mä haluan niinku oikeesti voimaa laittaa, niin kyllä mä saan sen tonne. Mut eihän tässä ole mitään järkeä, eihän tässä sähköpy. Siis ihan oikeesti. Mitä ihmeen järkeä tässä on? Mä aloitin sähköpyöräillä sen takia, että mun astma on sen verran paha, että mä pääsen oikeesti nauttimaan pyöräilystä. Mutta tää muistuttaa mua, että miksi mä en normipyöräilystä tykkää. Kun jumalauta, kun keuhkoihin sattuu ihan sairaasti. Tää ihan limaa tulee ja kaikkea. Siis ei herra jees taas. Sori, että mä nyt valitan tälleen, mutta ihan oikeesti. Mitä ihme sähköpyöräily tää tämmönen? Niinku, onks tän pyörän... Mun niinku oikeesti pitää nousta tän pyörän kanssa seisoa, että mä pääsen näitä mäkiä ylös. Kyllähän tää sit menee. Mut niin menee mikä tahansa muukin pyörä. Tämä nyt... Ei se nyt oikein oo sähköpyörän ominaispiirre. Mä menetän mun järkeni tän pyörän kanssa. Mä osaan ennen puhua edes. What the fuck? Simespeed. Mitä tässä tapahtuu? Miksi mä oon ihan hikinen? Mulla on suurin avustus päällä. Ja mä niinku... Bra. Nyt kun mä oon availlut tätä akkua tässä pari kertaa, niin itse asiassa nyt tää avausmekanismi on vähän muuttunut, mikä on erikoista. Eli nyt se sitten toimii silleen kuin... Okei, eli tässä siis on täällä tämmönen nappi, mitä pitäisi painaa, ja sit se akku lähtee sieltä irti. Tuossa äsken, kun mä sitä availin, niin se vaan tuli sieltä ilman, että mun tarvii painaa sitä nappia. Mielenkiintoista. Mutta tää on siis 36 voltin 10 amperitunnin kokoinen akku, eli 360 wattituntia, ja mukana tulee 2 amperin laturi, mikä tarkoittaa sitä, että latausaika tyhjästä täyteen on noin 5 tuntia, mikä on ihan hyvä sitten kuitenkin ottaen huomioon, kuinka pitkälle täällä sähköpyörällä pääsee. Oli se sitten hyvässä tai huonossa. Toimintasäde on tässä sähköpyörässä todella hyvä. Siis varsinkin suhteessa tähän akun kapasiteettiin, niin vitsi, täällä varmaan ihan oikeesti pääsee yhden latauksella näin pienellä akulla, niin varmaan 60 kilometriä. Mutta se on sen takia, koska toi moottori ei avusta yhtään. Joten mä en tiedä, mitä järkeä on sähköpyörässä, mikä ei tunnu, että siellä edes on avustusta. Kyllä mä niinku vähän, jos mä oikein niinku tunnustelen, niin joo, kyllä siellä tapahtuu jotain. Kyllä se on niinku, jaksaa ylläpitää mua tässä 17 kilometrin tuntinopeudessa, mutta siitä eteenpäin tai alle, niin ei vitsi, en mä tiedä mitä se siellä tekee. Joten joo, pitkä on toimintasäde, mutta sähköpyörän hyödyt ja edut ei kyllä nyt tule kyllä ilmi oikein mitenkään. Muita ominaisuuksia tässä pyörässä on just etuvalo, muoviset lokasuojat edessä ja takana. Takana ei ole valoa valitettavasti, vaan siellä on vaan heijastin. Mut sitten on 15 kilogrammaa painoa kestävä tarakka. Ihan jees lisäys. Mutta Siemens Wheel kuitenkin osaa yllättää aina. Eli jos te näette, niin tossa on reikä. Siinä tosiaan on reikä sen takia, koska tää tulee moottorin ohjaimelta johto moottorille. Ja se on vähän huono sijoitus, jos me mietitään sitä, että kaikki raappaa tulee lentää suoraan tohon, koska tää etulokasuoja ei ole tarpeeksi pitkä estämään sitä. Joten nyt kun sä ajat ikinä sateella tai jossain hiekassa tai ihan mitä tahansa, kaikki asfaltilla olevat moskat lentää suoraan tonne reikään.
mikä ongelma siinä on, niin on se, että tossa on vääntösensori. Niin nythän se tarkoittaa sitä, että kaikki shaivat lentää tonne rungon sisään, tippuu tuohon vääntösensorin päälle, ja mä vähän epäilen, että toi vääntösensorin mukaan nyt olisi täysin vesitiivis. Joten mitä ihmettä Seamless Wheel oikein kelaa? Tähän tulee ihan takuu varmasti leviämään jossain vaiheessa, ja ainakin ennen aikojansa, jos sä ajat ikinä oikeastaan yhtään missään. Mä en voi niinku ymmärtää ollenkaan. Mikä järki? Miksi ei se ole vaikka täällä takana, missä se on oikeasti vähän enemmän edes suojassa? Miksi se on tossa? Kaikista mahdollisista paikoista ehdottomasti se huonoin. Mitä? Miksi? En ymmärrä. Okei, no mä en nyt oikeasti edes tiedä mitä sanoa. Siis tää Seamless Wheelin sähköpyörä kyllä niinku alitti mun kaikki olettamukset aika lailla. Mä en voi ymmärtää siis toi johtopäätös tuolla rungon keskiössä ja toi väännön puute on niin katastrofaalinen, että se, että miten mulla voi tulla sähköpyörän kanssa semmonen tunne, että mä en ole varma, onko mulla sähköavustusta edes päällä. Siis ihan oikeesti. Mua hämäs ehkä se nimenomaan, mä tykkäsin tästä ulkona, mun mielestä tää on aika siistin näköinen. Nimenomaan vähän tommonen raaka alumiinityyli ja muu semmonen, niin se vetoo muhun tosi paljon, simppeli ohjainklusteri ja tämmöstä, mut ihan oikeesti, tässä hintaluokassa tää ei vaan oo hyvä diili. Sen takia, koska Engve julkaisi just viime viikolla uuden sähköpyörämallin, ja se on nyt pre-orderina tuolla Buy Best Gearin sivuilla. Se maksaa 150 € enemmän, mutta se painaa 6 kilogrammaa vähemmän kuin tää. Ja se on hiilikuiturunkoinen. Niin mä niinku, siis mitä? Miten se voi olla vaan niin periaatteessa vähän kalliimpi? Ja siinä ainakin näytti olevan vähän parempaa moottoria kuin tässä ja kuitenkin samaa akkukapasiteettia. Niin miten se voi olla 6 kilogrammaa kevyempi kuin tää? Et kyllä nyt Seamless Wheel, niillä meni kyllä nyt niin ohi ja kovaa tämän pyörän kanssa. Vaikka tämä pyörä nyt ei ollut semmoinen, mitä mä olisin ehkä lähtenyt suosittelemaan, niin Buy Best Gearillä kyllä on paljon semmoisia pyöriä siellä, joten käy ihmeessä hyödyntämässä nyt sitä viikon kestävää alennuskampanjaa ja ylipäätänsä käytä sitä koodia BBG Bossmanaatti, niin sä saat ekstra 5% alennusta ja samalla se tuottaa mun kanavaa ja mä oon tosi kiitollinen siitä. Mutta joo, toivotaan, että seuraavalla kerralla tulisi vähän parempaa sähköpyörää testiin, mutta hei. Joskus tulee tämmösiäkin, mutta joo, ei mitään. Hei, nähdään seuraavassa sähköpyörävideossa. Se on moro.